Kun haluat liikkua Pariisissa helposti, ratkaisu on Navigo Weekend Pass. Tällä kortilla liikut rajattomasti kaikilla yleisillä liikennevälineillä, kaikilla vyöhykkeillä. Metrot, linja-autot ja jopa Sacré-Coeurin nousuhissi on käytössäsi rajattomasti kortin voimassaoloajan, eli maanantaista sunnuntaihin. Myös lentokentiltä tulo onnistuu Navigolla, joten se kannattaa ostaa jo sieltä, vaikka olisit Pariisissa lyhyemmän aikaa. Disneylandiin matkustat myös. Korttia varten tarvitset valokuvan. Leveys 2,5 cm ja korkeus 3 cm. Sen voit hankkia ennakkoon joko itse tulostamalla tai valokuvaa pisteestä. Sitten vain kuvaan kanssa vaikkapa lentokentän tai metroaseman lipunmyyntipisteeseen, ja Navigo antaa siivet Pariisin matkallesi. Hyvää Pariisin matkaa!